Laashan tihti grafiikka iedspellui, tättilat assetlistu plussapullui. Tee ihtä raajus, massaat välja grafiikka. Tättidan grafiikki man häälitä väljit. Te taht ihtä tuu assetlistui. Grafiikan saata välja juoko tohtien tablasraajus juoita, tahje iedä grafiikka. Jos aikuhi iedä grafiikka, te tättil custom, millä raaju paimusas. Tättil plussapullui ja vietsä grafiikka, millä vurhkiuvun tuumasiini. Välja kova, tättil kovi, kolla tuu custom raajus. Tee ihtä kova assetlistui. Käse grafiikka assetlistus lävdäi. Välja automerkki ihtä grafiikka, man hälitat tuokajin. Käsedaan lävdäi. Skalerin ihtä kova, käse raamma kävjä. Välja figuura ja käsedaan mai lävdäi. Räidolinjas, millä läutti pajapältä, saat väljet kuudemus grafiikka kalka optimusas tai mangimusas. Jos väljet att figuura kalka lät tuokajatoehken, te tättilät tän pullui. Jos hälitat att ihtafas, te tättilät pullui, millä taas paltas. Ton saat grafiikka specialastin paaluin.